parhaat lentokonemätöt ikinä. Punaviiniä, juustoa, keksejä. Ja se kaikkea muuta tässä oli. Riisiä, porsasta, jotain. Kaikista paras ilmainen viinatarjoilu 10 tunnin ajan. Ei yhtään pahempi. Judes, mihin ollaan menossa? Pekka. Getzer! Kyllä tuntuu. Holy shit, tää on liian jännää oikeesti. Alamäki, otetaanko liitsin laite? Paitsi että maksaa enemmän. Joo, tätä jännää. Pekka. Mikä fiilis? Aika kiva. Vähän jännä. Aina kun ensimmäinen luoti lähtee, niin säpsähtää aika hyvin. Yksikään ei varmaan sunut maalita. Noikin potkasi ihan hyvin. No niin, täällä sitten taas ollaan kauniilla Karonin rannalla. Vähän on pilvinen sää ja vähän tihuttaakin, mutta ei se haittaa yhtään menoa. Tässä on. Pekka, miten vittu sä tää teet? Palmun alla. Vittu. Ei jumala, mikä meno, mitä sä juot? Lähdis vetää tässä Coconut Coastia, alkaa vetellä viimeisiä, mutta tässä on sormi napsauttamalla lisää. Jep. Sormista puheen ollen oli äsken linssi ees. Ei se mitään. Nyt ollaan täällä näin. Laittakaa pakkaseen. Onks lisättävää? Joo, ei tässä mitään. Tossa on niinku tän kokoinen pisse. Saimaan parasta Singhaa. Hinta 120 batia. Eli 299 tää hetkisen kurssin mukaan. Siinä olisi Suomelle ehkä vähän hinnoista niin opittavaa. Et mitä tässä nyt miljö on, mitä mainioin vitu Beachillä. Kookospalmuja löytyy varjon alla, ai jes, laskeva aurinko takana.
Aallot pauhaa. 4 suoraan vedetään tässä näitä kantaa. Ei tässä mitään. 3 EG-pissa. Suositellaan. Travelerit suosittelee. Action! Hyvää päivää. Me ollaan tässä Phuketissa matkalla tonne isolle Buddhalle, eli Big Buddha. Mä en tiedä sit mitään muuta infoa, kuin että se on iso. Se on vitun iso, se on vuoden päästä. Se on vuoden päästä. Huikeet maisemat luultavasti. Näin mä olettais. Matkaa on noin 5 kilsaa sinne tästä Tuktukille. Tukkukilla. Näkyisköhän sitä Tietysti tosta? 600-800 wattia sinne ja takaisin. Elikkä Euroissa se on semmonen 15 tekee 3 peikkaa jotain tuollaista. Mutta aina tää paska juttu on jätty yksi Pekka mukana. Niin, Tää niin. tulee kalliiksi. 15 tekee 1 peikkaa. Mikäs tässä? Oikein hieno matkustaa täällä näin. Loistava sää. Kuten taas huomataan, se on tää sadekausi. Joo, se on aika paha. On ollut sadetta vähän liikaa viime päivinä. Tasan 2 kertaa 2 viikolla. Kumpi on? Kerta tähän- ei haittaa. Aivan. Tää vois lisää kello 4 iltapäivällä. Ei tässä mitään. Aurinko Ei, paistaa joo. lämpöisesti ja kehot on huolella rasvattu. Näkymät on erittäin eeppiset. Myös Tuktukilla tänne nousu. Hikinen nousu. Meidän päästä ylös vuotta. Aika hasardi. Oli erittäin jännä. Mut suosittelen oikeesti. Tää on tämmönen suht massiivinen turistimesta, mutta näkymät on erittäin eeppiset, jotka pitää nähdä. Respect the culture. Chen, tää vaatii vuosia harjoittelua. Guten Tag, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen bei Big Buddha von Phuket. Hier sind ein paar Informationen über diese wunderbare Stelle, die Sie gerade besuchen. Seit dem Jahr 2003 arbeiten in der Provinz Phuket das Department Eikö sun sielu ole nyt puhas? der Nidhi-Sakaram-Tempel von kalsarit Kandahar ei. und die Prabhuda. Mitä? 12 patin jäätelö. Ilmanen. Kuva.
meidän ostoksiin. Siinä on lahja meidän ystävälle, Boomille, joka täyttää 13-30 vuotta. Jotain siltä väliin. Vittu vartijoita me sattuu vaan. Vartija katsoo vähän kameroita kädessä. Pekka, no filming. No filming. No filmi. Tää voi enää mitään nähtävää. Himokauppakeskus. Donuts! Mennään vetää donuts. Okei. Me ollaan nyt kauppakeskuksessa. Kauppa... Lady! Yeah! Fiiliksi. Pato!